Mä huonoin kuvaaja, niin sain tämmöisen tehtaan. Lähtisivät nyt jo tulemassa. Niin. Ne menee väärälle puolelle tuolla. Kaikki tekee virheitä, jotka menee tuolle. Vitsi, että on nopea. Tää on ihana koira. Joo, minä kanssa katsoin, että on. Se kaara tuonne. Sä oot aika sakemannin näköinen. Oo. Sinä varmaan kuitenkin sakemannin juuri. On varma. Mutta ihana koira. Inno. On. Tommosen kanssa sitten vaikka höyrypää, niin... Joo. Ne on niin isoita. Niin on. Vitsi. Ai! Sieltä on huippu. Oh. Tosi iso. Hienosti. Hirmu hyvin seuraa ohjaus.